Tossa asuu kai joku. Joo, ei mennä sinne, siellä asuu joku. Mennäänkö ton sisään? Ei. Miksi? Et sä uskalla? Miten päästään tonne sisään? Siellä on kaikki. Kato, Max, ne on kaikki laudattu. Niin kaikki ikkunat käy veehät, emme vitti rikkoa mitään. Kivetään puun kautta. Sinne pääsin, niin sit meni. No mennään johonkin toiseen autiotaloon. Ui saatana. Mitäs se tuoli? Ei kun niin joo mulle. Rakennetaan se. Voitetaan miljoona. Sanotaan, että se on. Joo, mennään seuraavaan autiotaloon. Kierretään. Mä katsoin, että se on toisella vai mitä muuta. Ei siellä ole Käärme! Siellä on ajettu mitään, kun oot sekä katsoa. Siellä on peitto. Tässä näkyy peitto aina sisällä. Hei, tuohon voisi mennä tälle. Kumminkin sä hyppää nyt joku mörkkä. Mä kato ikkunan laudasta tälle. Täällä on. Mitä vittua? Se on mörkö, mikä viheltelee. Siellä on rommussa. Siellä on kaikki vanhat rattaat ja kaikki. Onko? On. Vanhat rattat on arvokkaita. Kato, siellä on kulmassa vanhat rattaat. Toinen kulma. Joo, vähän muuta. Vähän on hieno. Mä menin katsomaan täällä. Mä tuun Eetu mukaan. Pena. Vitun kuumotus. Niin, päästään maksaa. Kato, siellä on se ikkuna. Kato siitä. Me vähän niinku ei pääse tänne, niin... No ei me edes mennä sinne. Katsotaan vaan. Sinne pääsis me mennä. Saatana mä pelästyn. Ei me tiedä, että täällä on jotain. Se vaan tuti kattoo. Niin. Täällä ei pitäisi olla hei mitään asiaa kellekään. Anteeksi. No niin. Me lähdetään pois. Ei mitään. Joo, parempi on mennä. Täällä on niin monta poikaa käynyt. Ja... Sitten seuraava kun menee sisälle, niin poliisit tulee välittömästi. Juu, ei me mitään. Me vaan katsottiin. Joo, mutta ei ole mitään asiaa. Juu, ei. Juu. No niin, Me ei tiedä, anteeksi. jatkapa. Juu, moi. Päivän jatkoja.